Minä aion tässä alustuksessani puhua teille vuosien 1863-64 valtiopäivien puhemiesten muotokuvista. Mun esitelmäni painopiste on kuitenkin tässä näyttelyssä esillä olevassa eduskunnan kokoelmiin kuuluvassa kahdessa muotokuvassa ja ehkä vähän laajemminkin tässä eduskunnan muotokuvakokoelmassa. Samalla kuitenkin käsittelen hiukan yleisemminkin näiden virallisten muotokuvien problematiikkaa. Muotokuvalla ja puhujallahan on oikeastaan sama tehtävä. Kummankin pitää vakuuttaa yleisönsä. No sit klassisen retoriikan säännöt on tietenkin ohjeistaneet ennen muuta poliittisia puhujia, mutta ihan samoja normeja, oppeja, opetuksia on kyllä hyödynnetty myös muotokuvataiteessa ja varsinkin edustusmuotokuvissa. Sen lisäksi sopivaisuussäännöstö on yleensä määritellyt, miten malli tulee yhteiskunnallisen asemansa, ikänsä ja sukupuolensa mukaan kulloinkin esittää tai miten hänet on sopiva esittää. Samalla tavoin kuin puhuja kohdistaa sanansa kuulijoilleen, niin muotokuvassa malli, joka on asettunut katsottavaksi, puhuttelee katsojia eleillään tai katsein. Korkeassa asemassa muotokuvattavan tietysti tulee olemuksellaan viestiä semmoisesta rauhallisesta arvokkuudesta ja hänen eleensä täytyy olla hyvin harkittuja, mutta ilmaisuvoimaisia. Myös muotokuvissa myös tietenkin ympäristöllä ja kaikella sillä rekvisiitalla, jota muotokuviin liittyy, on kommunikatiivinen tehtävä. Tässä muotokuvahan toisin sanoen hyödyntää retoriikkaa ja se on samalla tavallaan kuva retorisesta tilanteesta. Muotokuvan teettäminen on aina kunnianosoitus. Vuosisatojen ajan hallitsijoita on kuvattu sellaisina, kun heidän on tässä korkeassa asemassaan odotettu olevan ja oikeastaan hyvin harvoin sellaisina kuin he ehkä todellisuudessa ovat olleet. Edustusmuotokuvassa ja virallisessa muotokuvassa malli on aina nimenomaan sen asemansa ja tehtävänsä edustaja, ei yksityinen ihminen yksilöllisine piirteineen, vaikka ne voivat joskus näkyä läpi sen edustusmuotokuvan. Muotokuvan maalarin taitoa on nimenomaan poimia siitä mallin persoonallisuudesta esiin statusta tai sitä asemaa tukevia piirteitä. Voi sanoa, että tahdikkuus on osa muotokuvaajan ammattiosaamista. Silloin kun muotokuva tai teos liitetään osaksi historiallista muotokuvasarjaa, niin tilaajan odotukset yleensä koskevat sitä sopivuutta jo olemassa olevaan kontekstiin. Usein myös tietysti mallilla itsellään saattaa olla toiveita kuvansa suhteen tai sen suhteen, miten hänet esitetään. Sitten hallitsijoiden, aatelissukujen, historian merkkimiesten muotokuvagalleriat ovat kuuluneet eurooppalaiseen perinteeseen vuosisatojen ajan. Ero Ruotsista teki Suomessa katkoksen tähän perinteeseen, mutta itse asiassa aika pian sitten kuitenkin 1800-luvulla keskeisten valtiollisten instituutioiden kokoelmat ja yliopiston kokoelmat karttuivat ripeästi. Senaatin istuntosalia koristaneet suuriruhtinaiden kuvathan tosin sitten korvattiin itsenäistymisen myötä presidenttien muotokuvilla, jota valtioneuvosto ryhtyi teettämään. Mutta kaiken kaikkiaan nämä muotokuvasarjat mukaan lukien tämä eduskunnan puhemiesten muotokuvasarja ovat sellaisia, niin kuin ilmaisevat ja tuovat esiin valtiollisen elämän jatkuvuutta. Tämä kuva on eduskuntatalosta puhemiehen työhuoneesta. Siellä näkyy itse asiassa tässä ikkunaseinällä August Mäkipeskan muotokuva, josta puhun vähän myöhemmin. Ja tässä on Porvoon valtiopäivien papissäädyn puhemies Tengström tässä työpöydän takana.
No, aatelissäädyn puhemiesten maamarsalkkojen muotokuvat ovat alusta asti olleet ritarihuoneella, eivätkä koskaan ole kuuluneet siis eduskunnan kokoelmiin. Ritarihuonehan valmistui valtiopäivien aattona 1862. Ja Suomen maamarsalkkojen muotokuvien kokoelma on jatkoa vuonna 1766 Ruotsissa aloitetulle perinteelle, jonka myötä vastaavalla instituutiolla Tukholmassa on yhtenäinen kokoelma Ruotsin maamarsalkkojen muotokuvia. Nämä meidän maamarsalkkojemme muotokuvat ovat kooltaan ja kehystykseltään varsin yhdenmukaisia. Usein näin onkin historiallisissa kokoelmissa. Näissä kuvissa mallit seisovat puolivartalokuvina maamarsalkan sauva kädessään juhlavissa sotilas-, aatelis- tai siviiliunivormuissaan ja moni kantaa hyvin runsaita kunniamerkkejä. Tämä kuva on ritarihuoneelta ja itse asiassa Juha Maurits Nordenstamin muotokuva näkyy tuolla kulmassa. Se on hyvin tummasävyinen ja näkyy paremmin tässä kuvassa. Tämä Nordenstamin muotokuva tilattiin venäläiseltä taidemaalari Konstantin Jegorovits Makovskilta, joka oli yksi aikansa arvostetuimmista venäläisistä taidemaalareista, suosittu historiamaalauksien tekijä ja muotokuvaaja, joka palkittiin muun muassa Pariisin maailmannäyttelyssä 1889. Muotokuva, Nordenstamin muotokuva valmistui vuonna 1865. Ja jo 60-luvulla itse asiassa muotokuvamaalarit osasivat hyödyntää uusia tekniikoita, kuten Makovski tässä valokuvaa. Selvästi näkee, että tuo aikalaiskuva on ollut hänelle suurena apuna tätä muotokuvaa toteuttaessa. Vastaavasti sitten myöhemmin 1938, kun valtiopäivien 75-vuotisjuhlapostimerkit julkaistiin, niin hyödynnettiin tätä Makovskin muotokuvaa siinä. No, aatelittomien säätyjen muotokuvat oli itse asiassa myöskin sijoitettu ritarihuoneelle ennen kuin arkkitehti Gustav Nyströmin suunnittelema säätytalo valmistui vuonna 1891. Vuoden 1906 eduskuntauudistuksen jälkeen säätyvaltiopäivien aikaiset muotokuvat jäivät säätytaloon, kun taas sitten yksikamarinen eduskunta, kun alkoi 10-luvulta eteenpäin tehdä omia puhemiesmuotokuvia, ne olivat esillä eduskunnan väliaikaisissa tiloissa, ensin Vapaa-palokunnan talolla ja sitten myöhemmin Heimolan talolla. Ja vasta kun eduskuntatalo valmistui vuonna 1931, niin kaikki muotokuvat, mukaan lukien nämä aatelittomien säätyjen muotokuvat, otettiin eduskuntataloon mukaan. Käynyt näitä aatelittomien säätyjen puhemiesten muotokuvia läpi ja aloitan tietenkin papistosta. Papiston muotokuva, se puhemiesten muotokuvasarja, käsittää koko säätyvaltiopäivien aikaiset 5 puhemiestä. Tätä puhemiehen tehtävää hoitivat itseoikeutettuina arkkipiispat. Papistossa oli opillinen sivistys oli perinteisesti hyvin vahvaa ja mikä antoi hyvät edellytykset valtiopäivätyöskentelylle, kun suuriruhtinas sitten pitkän tauon jälkeen kutsui valtiopäivät koolle. Teologian ja filosofian tohtori Edvard Bergenheim oli arkkipiispana itse oikeutettu tähän tehtävään ja hän johti säätyään peräti 4 valtiopäivillä vuosina 1863-64, 1867, 1872 ja 1877-78. Bergenheim oli Aleksanteri ensimmäisen aateloiman suvun edustajana niin sanotusti keisarin mies.
Hän oli väitellyt fysiikan alalta ja hän toimi Turussa historian lehtorina ja hänet vihittiin papiksi vuonna 1830. Vuonna 1850 hänet sitten nimitettiin arkkipiispaksi ja itse asiassa hän toimi hyvin edistyksellisesti muun muassa uuden kirkkolain aikaan saamista. Hän oli myös hallitsijan luottomies ja hänellä oli laajalti vaikutusvaltaa, kun hän ajoi Suomen etuja. Bergenheim oli varsin pitkäaikainen arkkipiispa. Hän hoiti tätä virkaansa yli 30 vuotta. No tässä, tämä muotokuva on taidemaalari Fredrik Ahlstedtin maalaama vuonna 1871. Siinä istuu arvostaan hyvin tärkeä arkkipiispa, joka kantaa kunniamerkkejään. Tätä vuonna 1863 hänelle myönnettyä Pyhän Vladimirin ritarikunnan toisen luokan rintatähteä ja vuonna 1868 saamaansa Valkoisen Kotkan ritarikunnan rintatähteä. Vielä niitäkin mielenkiintoisempi on kuitenkin tuo piispan risti, joka oli timantein koristeltu. Sen hän oli saanut vuonna 1864 suuriruhtinaalta henkilökohtaisena suosion osoituksena. Bergenheim oli kuitenkin jo opiskeluvuosinaan tottunut aika tuhlailevaan elämään, eikä oikein onnistunut pitämään näitä puhemiehenkään edustusmenoja kurissa. Ja vuoden 1867 katovuoden jälkeen hän joutui luopumaan siitä. Ja hän itse ilmaisee sen näin, hän joutui tuskallisesti eroamaan tästä muistosta, jonka korkea ja rakastettu keisarini on armollisesti minulle antanut osoituksena vaatimattomista palveluksistani. No, tämä arvokas piispan risti joutui pietarilaiselle hovikultasepälle. Tämä rakkaan keisarin lahjoittama risti on siitä huolimatta kuvattu myös Erik Löfgrenin vuonna 1875 Turun tuomiokapitulille maalaamassa Bergenheimin muotokuvassa, siis aika kauan sen jälkeen, kun se oli jo hän oli siitä joutunut luopumaan. Tässä nämä muotokuvat on hyvin erilaiset. 75 tämä on 79. Vuoden 75 Löfgrenin maalaamassa kuvassa istuu vanha arkkipiispa, jonka kasvot ovat iän myötä kaventuneet ja tukka harventunut. Mutta Ahlstedthan maalasi 63-64 valtiopäivien puhemiehen, eikä suinkaan vanhaa arkkipiispaa. Ja hän itse asiassa käytti maalatessaan apunaan turkulaisen Aunes Fotografiateljeen valokuvaa, joka on otettu 60-luvulla ja joka näkyy tuossa alarivissä. Siinä itse asiassa se melkein pienimpiä yksityiskohtia myöten näitä kunniamerkkejä, piisparistiä ja myös tuolin tai istuimen selkänojaa myöten noudattaa aika lailla tuon muotokuvan piirteitä, vaikka muotokuva onkin laajempi. Tässä maalauksessaan on pöydällä arkkipiispan käden vierellä mallin asemaa osoittamassa Uusi testamentti. Ja myös tämä Bergenheimin muotokuva on ollut suorana mallina tuolle vuoden 1938 juhlapostimerkille. Vuosina 1863-64 valtiopäivillä säädyt istuivat ritarihuoneella, jossa itse asiassa pappissääty kokoontui sitten myöhemminkin Bergenheimin johtamilla valtiopäivillä. Ahlstedt ei kuitenkaan tässä muotokuvassa pyrkinyt millään tavalla luomaan sellaista tunnistettavaa miljöötä. Ja ylipäätään hänellä oli tapana malliensa kanssa noudattaa sitä tähän maalasimalleille hyvin neutraalin yksivärisen taustan, vähän tämmöisen valokuvamaisen taustan jopa. Itse asiassa monissa tuon ajan muotokuvissa on
niin kuin ympäristö on jäänyt aika mitään sanomattomaksi. Fredrik Ahlstedt toimi Suomen taideyhdistyksen piirustuskoulun opettajana. Hän oli varsin arvostettu muotokuvaaja ja hän teki muun muassa monia hienoja taiteilijamuotokuvia. Sitä hänen arvostustaan osoittaa myös se, että pappisäädyn lisäksi myös talonpoikaissääty luotti Ahlstedtiin näissä useissa tilauksissaan. No kolmas sääntö itse asiassa on eduskunnan puhemies muotokuvien kokoelmassa edustettuna vain yhdellä ainoalla muotokuvalla. Tämä tässä päätyseinällä näkyy Albert Edelfeltin hienostunut muotokuva porvarissäädyn pitkäaikaisesta 1880- ja 90-luvun puhemiehestä, kauppaneuvos Joakim Kurtenista. Tämä maalaus lienee eduskunnan kokoelman tunnetuin taideteos, muotokuvakokoelman tunnetuin taideteos kaiken kaikkiaan. No kuitenkin tässä 150-vuotisjuhlanäyttelyssä on mukana silloisen porvarisäädyn puhemiehen Viipurin pormestari Robert Isidor Örnin muotokuva. Tämä ei siis ole virallinen puhemiesmuotokuva. Sitä osoittaa hyvin sekin, että tuo vuoden 1938 150-vuotisjuhlapostimerkki ei suinkaan perustu tähän suvussa kulkeneeseen muotokuvaan. Sen sijaan se pohjaa valokuvaan. Minulla on käsitys siitä, että tämmöistä virallista muotokuvaa ei porvarissääty todella tämän Kurtenin muotokuvan lisäksi tehnytkään. No, tämän Örnin muotokuvan maalasi saksalaissyntyinen taidemaalari Bernhard Reinhold, joka toimi alkuun opettajana Dresdenissä, mutta hän tuli vuonna 1869 Suomeen ja oli itse asiassa 1870-luvulla yksi johtavista muotokuvamaalareista. Ja hän oli muun muassa Albert Edelfeltin ja Gunnar Berntssonin opettaja. Ja hänet muistetaan myös Topeliuksen En resa i Finland -teoksen yhtenä kuvittajista. Sehän on kuvitettu taiteilijoiden teoksilla. No, siirryn sitten talonpoikaissäätyyn ja August Mäkipeskaan, joka oli ruoveteläisen rengin poika ja kotoisin varsin vaatimattomasta kodista. Hän oli kuitenkin uuttera ja onnistui nousemaan talolliseksi ja ansioitui monenlaisissa luottamustehtävissä päätyi sitten säätynsä puhemieheksi. Kun valtiopäivä toiminnan käynnistäessä itse asiassa tarvittiin tällaisia Mäkipeskan kaltaisia aktiivisia talonpoikia, sillä talonpoikasäädyn edustajilla monilla oli varsin vähän koulutusta, hyvin vähän poliittista kokemusta, puhumattakaan siitä, että olisi ollut mahdollisuuksia osallistua valtakunnan politiikkaan. Mäkipeskan arvostelukykyyn luotettiin ja hänet valittiin säätynsä puhemieheksi, missä tehtävässä hän itse asiassa toimi myös vuoden 1867 ja 1872 valtiopäivillä. Hän myi sitten maatilansa vanhimmalle pojalleen eikä voinut sitten enää myöhemmin tulla valituksi valtiopäiville. Mutta Mäkipeskaa arvostettiin säätyrajojen. Häntä pidettiin hyvänä neuvottelijana, vaatimattomana, mutta kunnioitusta herättävänä esiintyjänä, jolla oli vähäisestä koulutussivistyksestään huolimatta erinomaiset puhujan lahjat. Mäkipeska sai tunnustusta ansioistaan puhemiehenä ja monista näistä luottamustehtävistään myös hallituksen taholta. Hänen elämänsä valtiopäiväuran jälkeen oli kuitenkin, sitä varjostivat epäonnistuneet liiketoimet ja lopulta varallisuuden menettäminen.
No vuoden 1885 valtiopäivillä talonpoikaissääty teki aloitteen August Mäkipeskan muotokuvan maalauttamisesta. Yksityinen valitusvaliokunta tai säädyn yksityinen valitusvaliokunta oli pitkässä ja hyvin perusteellisessa mietinnössään selvittänyt ja katsoi, että talonpoikaissäädyn velvollisuus oli osoittaa kiitollisuuttaan ja kunnioitustaan Mäkipeskaa kohtaan teettämällä tämän muotokuva. Alustavasti oli tiedusteltu Fredrik Ahlstedtilta hänen haluaan tai mahdollisuuksiaan ottaa tämä tehtävä suorittaakseen. Ja oli tarkoitus, että maalaus sijoitetaan muiden säätyjen puhemiesten muotokuvien rinnalle ritarihuoneelle, jossa se sitten saisi odottaa säätytalon valmistumista. Vanhan puhemiehen suostumus saatiinkin istuvan puhemiehen Carl Johan Slotten allekirjoittamalla kirjeellä. Se toteutettiin niin, että kukin säädyn edusmies osallistui tämän muotokuvan kustannuksiin ja sen lisäksi myös taiteilijalle varattiin erityinen matkamääräraha. August Mäkipeska asui Tampereella tuolloin. Näyttää siltä, että Fredrik Ahlstedt itse asiassa maalasi aika pitkälti tämän rintakuvan malliistuntojen perusteella käyttämättä kovinkaan paljon loppujen lopuksi apunaan valokuvia. Mäkipeska oli tuolloin 73-vuotias ja hän itse asiassa eli vain 2 vuotta valmistumisen jälkeen. Vanhat valokuvat kertovat, että Ahlstedt on saanut kyllä niin kuin taiteilla niin, että hän on saanut luotua Mäkipeskasta kuvan sellaisena kuin hän olisi ollut noiden valtiopäivien aikana. Tuo alakulmassa oleva valokuva pitäisi olla näiltä valtiopäivien vuosilta. Tämä on kooltaan pienempi muotokuva, niin kuin ehkä huomasitte siitä puhemiehen työhuoneen kuvasta seinältä. Mutta myös talonpoikaissäädyn myöhemmät muotokuvat ovat sitten noudattavat sitä kokoelman yleistä mittakaavaa, ja tämä on ainut, joka on niistä pienempi. Tuo mielenkiintoinen tämä vuoden 1938 juhlapostimerkin kuva. Siinä on selvästi käännetty peilikuvaksi. Se täytyy perustua tähän puhemiesmuotokuvaan, mutta se on varmaan sommitelullisista syistä käännetty peilikuvaksi. Sen huomaa siitä, että Mäkipeskan jakaus, joka on kaikissa valokuvissa ja tässä muotokuvassa tällä mallin vasemmalla puolella, on tuolla peilikuvana. Sen lisäksi siinä on sitten tämmöinen tunnustus, mahtaako se olla hopea mitali. En pysty tätä näkemään, enkä saanut sitä selvitettyä hänen näitä henkilökohtaisia tunnustuksia tai kunniamerkkejä, ansiomerkkiä, minkä hän on saanut. No, eduskunnan kokoelmaan laajemmin palatakseni. Eduskunnan kokoelmaan kuuluu, puhemiesmuotokuvien kokoelmaan kuuluu tätä nykyään 35 muotokuvaa. Niistä vajaa kolmasosa on aatelittomien säätyjen muotokuvia, siis säätyvaltiopäivien ajalta. Niin aatelissäädyn kuin aatelittomienkin säätyjen muotokuvien teettäminen alkoi nimenomaan vuosien 1863-64 valtiopäivien seurauksena, siis osoituksena tästä valtiopäivätoiminnan vakiintumisesta. Myös takautuvasti maalattiin, papisto maalasi siis Porvoon valtiopäivien puhemiehen muotokuvan. No, siirtyminen yksikamariseen eduskuntaan 1907 ei suinkaan katkaissut tätä muotokuvaperinnettä. Tosin ihan kaikista puhemiehistä ei ole kokoelmassa muotokuvaa, vaan eräät tehtävää lyhyen aikaa hoitaneet ovat jääneet ilman tätä kunnianosoitusta tai huomionosoitusta. Näissä
1900-luvun alun ja alkuvuosikymmenien muotokuvissa, jota näkyy tässä puhemiesneuvoston kokoushuoneen seinillä, niissä näkyy uuden tyyppiset muotokuvaratkaisut, jossa ympäristö on paljon olennaisempi kuin noissa vanhoissa muotokuvissa. Se vallan ja aikaisempien esimerkiksi juuri tähän, vaikka Bergenheimin muotokuvaan verrattuna vallan ja aseman attribuutteja korostavaan muotokuvaan verrattuna tätä niin sanottua miljöömuotokuvaa, joka kertoo mallista arjen ympäristön ja esinemaailman avulla, on pidetty nimenomaan soveliaana demokratialle. Ja 1800-luvun lopun realismin suosimista yksityiskohdista nimenomaan äänestysmaljaa ja puhemiehen nuijaa on kyllä myöhemminkin käytetty instituutioon viittaavina symboleina. Ja tämä ei varmaan tuosta Stoberin muotokuvasta näy, mutta sielläkin on malja pöydällä. No, muotokuvataiteen melko konservatiivinen luonne näkyy tiettyjen eleitten ja asentoaiheiden toistumisena, usein nimenomaan auktoriteetin merkkinä. 1800-luvun ja 1800-luvun loppupuolella ja 1900-luvun alun tilaajat ja yleisö olivat harjaantuneita lukemaan eleiden ja ilmeiden kieltä. Mallin persoonallisuuden korostaminen pyrki sitten 10-20-luvulta eteenpäin karsimaan runsasta detaljointia, ja vähitellen itse asiassa se ajanmukaistaminen on merkinnyt sitä, että muotokuviin perinteisesti kuulunut rekvisiitta on karsiutunut ja sen tilalle on tullut epämuodollisuus, jopa arkisuuden korostaminen. Sen vuosisataisen säännöstönsä hallitseman muotokuvataiteen tai tämmöisen taiteenlajien uudistaminen ei aina ole ollut kovin helppoa. Eduskuntatalossa puhemiesten muotokuvat on siis sijoitettu yksikamarisen niin, että yksikamarisen eduskunnan alkuvuosikymmenien muotokuvat on puhemiesneuvoston kokoushuoneessa ja myöhemmät tähän päivään asti ovat puhemiehen edustustilassa, ja puhemiehen käytävän työhuoneissa on nuo säätyvaltiopäivien aikaiset kuvat, muotokuvat. No, jo säätyvaltiopäivien aikana uuden muotokuvan paljastaminen oli juhlava tilaisuus, jonne saatettiin kutsua myös lehdistöpaikalle. Edelleenkin paljastustilaisuudet herättävät mielenkiintoa ja kiinnostusta tiedotusvälineissä. Vaikka edustusmuotokuvassa taiteilijan liikkumavara on aina jossain määrin rajallinen, niin näyttää siltä, että katsojaa puhutteleva muotokuva onnistuu parhaiten silloin, kun tekijä tuntee ne rajat, jonka sisällä voi liikkua ja joita voi myös koetella. Kiitos.